ollaan mukana seiskaluokkalaisten ryhmäyttämisessä ja muissa toiminnassa. Ja tässä videossa me esitellään teille meidän kouluun ja annetaan jotain vinkkejä. Mennään! Täällä meidän Lähteen koulussa on vaan yksi pakollinen ulkovälkkä, niin se on tässä 15-10. Ja sit me nähdään täällä ahkeria oppilaita. Näin kuuluu toimia. Ja muistakaa laittaa tämä puhelin tänne reppuun. Ja reppu alas pöydältä. Meillä on täällä nuoriso-ohjaaja Toni. Minkälaista on Nuokun toiminta? Se on aika monipuolista, voisinko sanoa, että meillähän on siis koulupäivän aikana mahdollisuus oppilailla mennä tonne nuorisotilaan, siellä voi pelailla, juo kaakauta, pelata biljardia, sitten me järjestetään liikkasalissa toimintaa, kannattaa muuten käydä katsomassa, että minkälaista toimintaa siellä on, mutta laajasti kaikkia välituntitoimintaa, että ei tarvitse vaan olla kännykkäkourassa, että voi tehdä jotain muutakin kuin olla kännykällä. Okei, kiitos tästä. No niin, ja sitten täällä on meidän toinen oppo. Moi Markus! Haluaisitko kertoa, onko sulla jotain vinkkejä tuleville seiskaluokkalaisille liittyen nyt yläkouluun? Olkaa reippaita ja ottakaa alusta asti tosissaan. Kyllä. Minkälaista on harrastustoiminta seiskaluokkalaisille? No joka vuosi seiskaluokkalaisilta kysytään sellaisella harrastekyselyllä, että mitä ne harrastaa, mitä ne haluaisi harrastaa, ja sen perusteella koitetaan sitten järjestää jotain kaikkea miellyttävää, kaikille sopivaa toimintaa. No niin, meillä on täällä Jussi. Jussi, voisitko kertoa meille vähän sitten yläkoulun Vilsasta ja maantiedosta? No niin, Renkomäen tulevat nuoret. Biologiassa pyritään herättämään kiinnostus luontoa kohtaan. Et kaikki oppi perustuu kiinnostukseen ja mä pyrin herättämään sen kiinnostuksen. Opitaan vähän kaloista ja opitaan ihmisestä ja maantiedossa sitten yritetään saada kiinnostumaan maapallon tilanteesta. Miten minä voin tehdä, että maapallo voisi paremmin. Tällaisia esimerkiksi. Täällä on meidän lainaamo. Se on tällainen ihme lasiboksi täällä. Täällä on meidän ihana tukari Inka. Moi, me tulemme vähän esittelemään tätä lainaamoa. Eli täällä on lainauslistat ja tänne laitetaan sitten nimi, kuka on lainannut jotain. Tosta lainataan. Sitten jos sä oot täällä ihan tukarihommissa, niin täältä saa sit kaakaon, mut muista vaan kun sä oot tukarihommissa. Meillä on täällä nyt tämmöinen kieltenope Teemu. No Teemu, millaista on opettaa seiskaluokkalaisia? No tuo on hyvä kysymys, mutta sanotaan, että ihan mielenkiintoista. Mä oon aika paljon eri kouluissa opettanut seiskaluokkalaisia, se riippuu aina minkälainen luokkaa ja mitä ne on. Että nyt vähän vallattoman iloisia oppilaita tietysti aika paljon ne vaihtelee, mutta ihan mukavaa. Että se on tietysti silleen aina mielenkiintoista, että siinä ollaan just tultu alakoulusta, että siinä on vähän alakoulufiilistä, mutta ruvetaan olla jo pikkusen yläkoululaisia, varsinkin kun mennään pitemmälle kevättä kohti, niin huomaa, miten oppilaat vähän muuttuu, se murrosikä iskee siinä aika paljon. Mutta ihan on se haastavaa, mutta mukavaa. Joo, hyvä kuulla. Meillä on täällä meidän matikanope Annika. Ja Annika, millaista on yläkoulun matematiikka? No yläkoulun matikka on vähän erilaista kuin alakoulussa. Eli meillä katsotaan opetusvideoilta ja sitten tehdään tehtäviä paketteina. Ja itse saa valita sen arvosanan, jota tavoittelee. Ja tehtävät täytyy olla oikein vihossa, eli vihkotyöskentely on se, mitä pitää harjoitella täällä yläkoulussa. No niin, meillä on täällä Erik. Moi Erik. Kerropas meille, millaista on olla tukari? Aika kiva. Joo, mites Mikko? Joo, siis ihan hyvin. Hyvää, mukavaa. Joo. Okei. Me lähdetään. Heippa!